Ja. Ja istut lailla satulaa. Ja jalat mukaan. Paha kuin semmonen tippukaan. Et siihen sekään voi kun niinku, eikä tahdo auttaa. Loppua kohti, eli uskallat laukata sinne tukille. Et sä et ota viimeisillä askelilla ohjasta enää. Tasainen laukka. Oikein hyvin. Nyt olis aika oikein hyvä. Oi, ja kevyt istunta. Ja kantapäät virpi alas. Ja sinne vaan jalat. Otetaan Katriina sen kanssa kerran vielä vähän parempi peruslaukka.